Myö kuollaan tän. Älä perkele, menee silmiin. Hiljaa taskuun! Aha. Otto sanoi, että hän kuhtuu koko Tafferin tiimi paviljonkin syömään isolla rahalla. Alakuruuat ja pääruuat ja jälkiruuat. Perkele, ei ole kuin minä ja Petti näin teillä lasten huvipuistossa. Kuolema pelossa nyt niin kivaa on. Miten ne pennut pystyy tähän? Koska kuoleman pelko tulee vasta myöhemmin. Entäs jos tulee se pelä, kun te kuolekka? Tästä toisen. Eikö? Ylävartalo rentous. Mä jotenkin ajattelin, että mun rohkeus oli. No niin, nyt se haluaa. Nyt se haluaa. Mä nyt kyllä haluan. Mä pääs. Tää on tällainen kirppikonna. Ikkona. Takapain. Päritte uppuu vaan tuolle. Hyvä Mikko! Selälleen vielä samaan eikä. Easy yes. Case! Kato! Nopeesti tuli, jumalauta! Hienoo! Otto, miksi me ei oo tullut tänne aikaisemmin? Otetaan näin raskasta oikeesti. Oi hirvee tuu! Hyppä! Niin kuin rauta. Miten tää tuntuu? Paljon sykeä ensimmäisen 5 minuutin jälkeen. 145. Miten se on Mikko sanonut? Niin, kun ei mulla muita kavereita. Siksi te olette täällä. Kyllä elämässä pitää olla kivaa. Niin. Eikä? Joo. Niinhän sit sanonut. Niin. Niin. Tämä on hauska. Teillä on molemmilla sama tämmönen jakso menossa. Fakta fitness. Joo. En oo eläissäni voinut paremmin kuin viime vuoden aikana, kun ei tehnyt. Joo. Miten mä vittu oon pysynyt tässä kunnossa, vaikka niinku viikonloppuisin menee siihen, että syö karkkia ja käy pizzalla. Ja, niin mitä vähemmän ressaa ja niin on mitään sellaista painetta, sitä paremmin voi fyysisesti ja henkisesti. Ja mä en olisi niinku joku 2 tai 3 vuotta sitten olisi kysynyt multa, että, tai sanonut mulle, että kyllä se on niin, mä oon silleen, vitut ole, että kyllä se on kuule vaan kaikkien muiden somejuttujen kokoaikaista niin kuin kyläämistä ja sitten kauheita diettiä ja täysin 3 tunnin treenejä. Joo. Täysin. Viikonloppuna levää tää sunnuntaina, mutta se on aktiivinen lepo. Joo. Anteeksi, mä menen tänne takaisin tänne. Tää hyppääminen tän jälkeen. Hauskaa. Kyllä kalja maistuu tämän jälkeen. Niin tuolla Pettinolla. Itsehän en käytä. Käytän vain kosken korvaa. Niin ja ulkoisesti kihti. Kyllä. Ai et. Niin sitten tosta voi hakea rullalaua ja tempasta tota tästä. Puff, tonne. Häh? Niin, tuolta vauhti rampin päältä ja uskalla ponnistaa tolleen eteenpäin. Täältä ei pääse pois! Ai vittu! Ei jumalauta, miten kauheen näköinen! Älä perkele, menee silmiin pölyä. Mitä tuolta pääsee pois? Tuo oli pelottavaa. Tuolle eteenpäin ponnistaminen. Niin kuin ennen vaan taaksepäin pyllistänyt. Tuollahan varmaan kanonneita lapsia siellä. Ai vitsi. Raskasta. Pitää ottaa vaan tätä palauttavia hetkiä. Niin joo.
semmonen, että ramppa olisi kiva. Mäkillä. Sikaa kiva. Siinä varsinkin sinne kuolis. Mökillä trampoliini suomalaisella aikuisella ihmisellä niin kuulostaa ihan niinku äärimmäisen kohtalokkaalta. Mut en mä osaa sillä olla. Mitä? Mikko, missä siellä oot? Pärsä on 2 metriä syvällä täällä. Mut oikeesti tältä pohjalta. Huomaanko, kun oot käynyt painimassa nyt? Ilman, jos en olisi käynyt, niin en pääsisi tältä ikinä pois. Kun saisit tilata tänne jonkun palokunnan. Tuli, mä näen sen mielessäni, kun mua kompastuu tohon reunalle. Mm-hmm. Sitten mä heitän kuperkeikan, niin että mun hampaat osuu tohon laitaan. Kuperkeikka? Älä hyppää, vaan tee kuperkeikka, niin siis... Noin. Ukemi mestari. Hieno! Löytyykö me vastaanottava tilanne sieltä? No, siihen käy mikä tahansa asento. Lattia on laavaa. Joo. Noin ei vissiin olisi kannattanut ehkä tehdä. Eihän tässä ole mitään. Onko tässä tarkoitus sillä tavalla, että kun näistä renkaista pitää kiinni, nää pitää tälleen kädessä pitää niin kuin hyppiä itsensä? Voi perkele! Suoraan tuon. Sitten se. Oho! Ja niin! Hupsista. Riittää, kun tuonne patjalle. Kiitos. Taitaa juhannus tulla ennen. In your face! Apua. Mut siis tämmöstä olis kiva oikeesti niinku... Siis... Ruveta ihan harrastamaan. Miten tässä pitää mennä? Oikea ote, manni. Otto, tykkäänkö sä kehit mua kuin koira? Helvetin sieltä. Kirjoita. Okei, tässä saa aivan apua. Miten sulla menee siellä, toveri? Ja ihan kuolla. Ihan se hyvä. Mitä sä sanoit? En ikinä, en luovuta. Joo, ei nää oo kyllä checkpointtejakaan. Kyllä nää on myöskin jo lepo alustoja muuten tai... Pakko olla. Mitä täällä on tämä seuraava juttu? Jos mä en olisi keväällä ruvennut vetämään leukoja, niin mä en olisi kyllä jaksanut roikkua näissä hetkeäkään. Oikeesti. Siis vittu, ihan... Monta leukaa meni tuossa parhaimmilla? No minä asetin itselleni siellä toukokuun alusta juhannukseen mennessä tavoitteeksi 5. Niin tein 10. Koska miksi tehdä vähemmän kuin mihin pystyy? Niin sitten... Ja tämä tapahtui siis ilman teidän remmejä. Niin, että olisi ollut 16. 16 olisi ollut, jos olisi ollut remmit, kyllä. Pitäisiköhän tänne kiivetä päällä? Mikko näyttää ihan sille, kun N-Synki jätkissä oli se musavideo, missä oli niissä tämmöisiä mupeita. Oliko se Backstreet Boys vähän? Näin voi nähdä. Pennut pääse mitenkin. No ne varmaan Oho! Oho! Anteeksi. Janne oikein siellä. Minä en oikein tiedä, kuinka tulisin täältä alas. Se on ihan järkyttävä hiki. Kauppisoi. Kyllä. Oletko on ruistoni? Mikä samassa mitestä? Mut miten se tämän teet? Kuolekohan meitä? No ei. Kato nyt. Onko ketterä kuule, jätkä? Jumalauta. Ihana. Ja Tarsani perässä. En oo minäkään korkeitten paikkoja, en mikään fani. Ei.
tapalla. Näppi. Oikeesti siis minä. No niin. Kato. Ei nähty, niin teet takaisin muut. Just. Eteen vaan. Hyvä. Onneksi on Etelä-Pohjanmaalta. Muutenhan olisi kuollut jo tähän vitu internettipaskaan, jos ei kestä satana mitään. Niinpä, yes. Sanoin tulle, että tarvitteko siellä hikipyyhettä? Ei näköi. Tällaisia mestoja pitäisi olla enemmän. Mihinkä kersoja tuodaan? Nykyajan lussukersoja. Niin, että vanhemmat voisit. Mitäs sitten? Sitten me lähdetään tuonne peliosastolle. Yes. Tosta painetaan starttinappulaa. Ja sit sen jälkeen... Niin tosta saa pisteen. Mä en kestä, jos Jonne näkee tän videon, kun mä heitän niin päin. Ei, en mä voi tehdä. Sinne tätä. Vaan. Nyt mua pelottaa. Niin. Jes! Mä luulen, että mä haluan sen vittu maksimis, joka otat. 165. Ei ollut oikein näppärää tuo meikäläisen pallon poimin. Oikeasti pitäisi muistaa, että tänne tuli lapsia. Sen ollaan kaikki pallo! Säikähi niin paljon, että piti ruveta tälle. Hyvä, seuraava laji. En, kun minä odotin kehuja. Kato, mä oon tällainen helppo. Tosi hyvä, hienosti niin kuin maata pitkä. Joo. Sit kovempaa. Ei. Nyt. No niin. Kuulee, kato äänestä. Miten kiva, mä opin tällaisia kaikkia uusia juttuja. Jee! Milloin viimeksi olet pitänyt jääkiekkomailaa kädessä? Täytyy sanoa, että se on varmasti tapahtunut joskus ehkä ala-asteen kolmannella luokalla. Paras tässä äsken. Eikö se ollut 60? Taisi olla. Oliko 5? Oliko se 60 vittu vai 5? 61. Mutta kun mä en ymmärrä, siis toisilla on vaan sellainen taito näyttää heti kerrasta, että kuinka pitää tehdä. Voi poja! Oot säkin pelannut lämpiä? 12 vuotta. Kesen noista vedoista, että ne ihan... Pienellä. En osaa kato kohottaa vielä. Saattaminen uusi. Se sitten 112 taas. Mitä oli? 112. Eikä osaa vieläkään koholla määriä. Atana! Kiviä taskuun! Ei millään pahalla mestari, mutta tuo sattuu huomenna teikään se selkeä. Ehkä sattuu. Mä olin iloinen, mä tein tämän ensimmäistä kertaa elämässäni. Sitä harvoin enää 32-vuotiaana tekee mitään ensimmäistä kertaa, niin tämä oli kiva. Meppä Mikko lämmittelemään, niin mä rökitän sinut sitten. Oot sä kilpailuhenkinen? En! Mä aina sanon kaikille joka paikassa, että mä en oo yhtään kilpailuhenkinen. Kunnes. No en ole. Pelannut pitkien poikien sarjassa. Joo. Tekeekö vaikutusta? Ei oikeastaan. Muhun ei tee kuin yhdet taidot vaikutuksen. Eihän se tuo tulettaminen tähän pallonheitteen, niin ei olekaan mitään. Noniin. Aina vaan isoja pisteitä takarivista. Niin. Kato, kun ei tää hyödytä, kun ei tähän. Yes. Hyvä! Me
voi rauta. Mikä sinä? Perkele. Eihän tästä tule. Sattu. En oo ikinä tykännyt koripallosta. Arvan mistä mä en oo tykännyt koskaan. Joukkuepelaamisesta. Mä oon siinä ihan saatana huono. Yksilölajit kun niin. Kyllä. Mä en kestä olla joukkueen paskin, enkä mä kestä sitä, että joku on joukkueessa ihan paska. Vielä vähemmän sitä. Joukkueurheilulajeissa. Oh. Semmosia, jotka on semi-hyviä kaikessa. Kyllä. Mutta... Mä muistan nuoruudesta kansan. Minun ärsytti älyttömästi ne. Ja siksi mä valitsin sitten yksilölajit, jossa sitten ehkä pikkasen meni, niin kuin sanoisinko, överiksi. Että kato, kun haluaa olla sitten paras, niin panostaa ihan älyttömästi siihen. Ja ketään niin. Muuta et voi syyttää kuin itses. Semmosia ottoja on kaikki luokat täällä. Hyvä siis... meidän joukkue. Niin. Nähdään jääkiekko lippis väärinpäin tässä. Joo. Itusti nuuskaa ja ei uskalla ehdottaa muuta kuin kännissä tytöille ja just vähän tollasta. Mitäs jalkapallo? Perseestä. Mä pelaan siis jalkapalloa ainoastaan mun 1,5-vuotiaan siis siskonpojan kanssa. Sille näin. Hyvä tuo korkeus varmaan pelaa tähän. Mä toivon, että se ei näy. Sä mä oon kertonut siskolle, että pari kertaa päähän mä apujen. Ei kannata poistaa. Mikä sulla on tuota yhtä vastaan? Mä yritin vaan keskittyä, että se osuu mahdollisimman monta kertaa samaan kohtaan. Osuuko se? Muistatko Spedes-pelit aikoina? Muistan. Tuleeko samoja fiiliksiä? Tulee vähän. Hävisin ku... Tytöt. Mut tiedätkö mitä? On aina ollut vähän siitä mieltä, että silloin jos voittaa, kun yrittää niinku helpoimman kautta, niin se ei ole sama asia kuin se, että ottaa riskejä. No sun pisteet oli paljon hienompia kuin muu. Vähän ostakaa minut pois tämän. Tuo oli haastavin. Päästä ulos tältä jalkapallokehästä. Mä olin siis kerran niissä jenkkifutistreeneissä, mutta mä en saanut siis koskea palloa. Sällä! Kehonrakenteet. Mites toi herkkyyspuoli? Olisiko pingistä? Oli hyvä setti ja sä rupesit tuolla! Ole hiljaa. Se lopetti sen keskustelun siihen. Eli mitä normi ihminen höntsäilee aina kavereiden kanssa käyvään sitä, ne eikä edes hyvät ovat koskaan edes nähneet tai ymmärtävät edes mitä höntsäily tarkoittaa. En minä koskaan höntsäily missään mitään. Ikinä. Palloja, salibändejä, en mitään. 3x10 hausta kotona. Tekisi ehkä ihan hyvää, että ei ottaisi itse sitä hommaa niin vakavasti. Siis että sehän on hyvä, että höntsäilee. Niin. Niinku, mutta tuollakin niinku... Ei, niinpä. Fitness for life! No pain, no gain! Tiedätkö, kun lapsille tulee tällaisissa paikoissa aina joko väsy tai nälkä, niin mulla on nyt kumpikin. Näin. Wessai! Me oltiin iästä. Mitä se sitten tehdään? Vittu, kun näyttää olkapäät hyvältä, kannatti vähän kiipeillä. Pitäisikö vielä kisata joskus? Hyvä oleminen tuossa. Ja heti kun näkee itse kun heti molemmat oli ihan niinku... Perus kuntoharjoitus tälle päivälle. Tuollaisella heikkokuntoisella. Kyllä. Itse meni, ei tullut edes hikin. Eipä tullut. Otimme tänään useamman sarjan erilaisissa harjoitusliikkeissä. Erikoistekniikoita, intensiteetti korkealla. Ilman kovia treenejä ei voi menestyä näissä leikkipuistoissa. Ei. Ei voi. Pakko vetää vaan täysillä. Aina. Sunnuntaina on sit se aktiivinen lepo. Mutta muuten 6 päivää viikossa täysillä. Aina kovat sarjat loppuun asti. Aina kovat sarjat loppuun asti.